Haavisto-konserttiin mukaan tulleet. Kiitoksia, olette näin runsaasti paikalla. Olen Heikki Laaksonen, Kotkan kaupungin puutarhuri, ja nyt meillä on tässä pieni ylimääräinen ohjelma numero alkuun. Eli muutama minuutti viedään ajasta ennen kuin päästään tässä musiikin lumoihin. Eero Hiironen, taiteilijaprofessori, on osallistunut Sapokan vesipuiston kehittämiseen merkittävällä tavalla. Eli nämä upeat ruostumaton terästä olevat teokset ovat hänen tuotantoaan. Eero Hiironen valitettavasti ei ole itse nyt paikalla terveyssyistä. Hän oli vuosi sitten, kun tuossa graniittialtaassa olevat kolme työtä paljastettiin. Hän oli täällä itse paikalla, mutta sekin otti aika koville, ja nyt sitten hän on täällä henkisesti kyllä mukana, mutta että ollut viime aikoina enemmän sairaalassa kuin kotona, jolloin kunto ei kestänyt sitä, että Ähtäristä Kotkaan ja takaisin enää tässä vaiheessa ainakaan tullaan. Kovasti hän kyllä tuossa vannotti, että kesällä hän kyllä kuitenkin vielä pyrkii tulemaan tänne, mutta nyt tällä hetkellä hän ei ole täällä, mutta tosiaan hän on täällä ollut muutamaankin kertaan, kun tässä on tätä valmisteltu. Ja nyt on merkittävä lahjoitus Kotkan kaupungille tässä kyseessä, josta sitten kaupungin hallituksen puheenjohtaja Nina Brask kohta meille kertoo sitten vähän tarkemmin. Mutta sen verran tässä kuitenkin, että kun tässä olen Sapokan vesipuiston suunnittelijana ollut, niin jo alkujaan silloin aika kauan sitten, niin toi sitaateissa ruusuterassi, siellä oli 3000 ruusua silloin alkuun, niin sen ajatus oli, että siihen keskelle tulee veistos tai nyt sitten niin kuin veistosryhmä. Kaikki ei valmistu heti eikä tarvikkaan, ja nyt pikkuhiljaa tämä viimeinen tämmöinen kruunu tälle puistolle on sitten saanut tässä ikään kuin on päässyt finaaliin siltä osin, että meillä on nyt sitten kolme kaupungin hankkimaa veistosta ja peräti sitten neljä lisää, jotka ovat lahjoituksia, mutta Niina puhuu niistä sitten vähän tarkemmin. Eli merkittävä asia kyseessä, ja tämähän on osa meidän veistospromenaadia, joka on jo tällä hetkellä Suomen merkittävin ulkoilmagalleria. Tämähän on siinä mielessä epäreilua, että jos oikein taidetta ja veistostaidetta inhoaa, niin Kotkassa ei voi liikkua törmäämättä veistostaiteeseen. Eli meillä on joka puolella veistoksia. Ja tämä on huomattu ja huomataan. Mä sanoisin, että tätä ei ehkä täällä paikassa vielä oikein täysin ymmärretty aina, mutta tämä on samantasoinen asia, tämä meidän veistospromenaadi, kun on Sapokan vesipuisto tai Katarinan meripuisto tai jokipuisto. Eli tosi iso kokonaisuus. Mutta sitten mennään tähän varsinaiseen asiaan. Niinahan on tässä harjoitellut näitä nimen vaihtamisia. Eli ruusutirasseista tulee nyt sitten tässä Niinan puheen aikana Eero Hiironaukio. Nyt joku oli huolissaan, että muuttuuko Sapokan vesipuiston nimi. Näinhän ei ole. Et nyt on kyse vaan tuosta nurkasta, eli Tallinnan kadun, Tammikadun nurkasta, eli sen nimen muuttamisesta. Niinahan muutti jokipuistoksi tuon Ystävyyden puiston tässä jokunen vuosi sitten, eli se oli tämmöinen totaalisempi muutos, mutta tärkeä tämäkin. Ole hyvä, eli kaupunginhallituksen uusi puheenjohtaja Nina Brask. Arvoisat kotkalaiset ja hyvä Eero Hiironen, meillä on kuvayhteys Eeroon ja tämä puhe on kohdistettu nimenomaan sinulle Eero, mutta myös teille arvoisat kotkalaiset. Eli hyvät naiset ja herrat, mulla on ihan suuri ilo ja kunnia olla Sapokan vesipuistossa avaamassa tätä kesää ja tätä teidän ensimmäistä puistokonserttia. Ja niin kuin Heikki jo kuvaili, niin olemme aika merkittävän asian äärellä. Sapokan vesipuisto on ollut meillä nykymuotoisena kaupunkilaisten ilona jo noin 23 vuotta. Ja Sapokan vesipuisto ei ole vain puisto muiden puistojen joukossa. Sapokka koostuu ihaltavista yksityiskohdista, joista kohoaa kotkalaisten oma keidas.
ja jota on erittäin vaikuttavaa esitellä kaikille kävijöille. Sapokka koostuu valosta, vedestä, kivestä, tästä loistavasta kasvillisuudesta, mutta juuri näistä taideteoksista. Taideteokset ovat kuin piste iin päälle. Ja juuri näiden taideteosten vuoksi me olemme täällä tänään. Ja Heikki on muutaman lauseen minulta vei, mutta muistutan kumminkin vielä tästä viime kesänä pidetystä kesänäyttelystä, joka sai erittäin merkittävää huomiota. Näyttely oli siis maan tunnetuimpiin kuuluvan kuvaveistäjä Eero Hiirosen kesänäyttely. Täällä Vesipuistossahan on ainakin kahden eri taiteilijan tekemiä teoksia, ja jokainen teistä on varmaan niistä huomannut useamman kuin yhden. Ja Hannele Kyläpään tekemät lintu- ja eläinveistokset ovat yksi iso aihe, ja nyt nämä Eero Hiirosen tekemät kauniit teräspintaiset taideteokset. Mutta Eero Hiirosen tekemät teokset eivät ole mitenkään silkkaa sattumaa. Ei silkkaa sattumaa Kotkalle eikä tälle kauniille puistolle. Teokset ovat saaneet Kotkan Sapokan vesipuistossa arvoisensa ja tarkoin mietityn paikan, jota kaikki me kotkalaiset voimme ihailla päivittäin. Ja jota kaikki Kotkan kaupungin vierailijat voivat ihailla ja jota minun on aina suuri ylpeys esitellä kaikille vieraille. Ja kuten totesin, niin teoksien kulkeutuminen ei ole sattumaa. Erilaiset asiat perustuvat arvokkaaseen yhteistyöhön, luottamukseen ja näkemyksiin. Tässä tapauksessa voimme kiittää taiteilija Eero Hiirosta ja kaupungin puutarhuri Heikki Laaksosta erittäin pitkästä ja antoisasta yhteistyöstä. Eero Hiirosen upeat teokset ovat kuin tehtyjä näin kauniiseen ja hyvin hoidettuun puistoon, jossa valo ja vesi leikittelee teosten kanssa. Tekee teoksista erittäin mielenkiintoisia, mielestäni sensuelleja, mutta mukailee myös tämmöistä kotkalaista rouheutta ja antaa kotkalaista syvyyttä. Teoksista heijastuu värit, valot, vesi, pilvet kuin taikapeilistä katsottuna. Tämä teräsmateriaalina on upea, ja Eero Hiironen saa siitä materiaalin, joka on käsitelty aivan silmiinpistämättömän kauniisti ja taidokkaasti. Eero Hiironen on lahjoittanut Sapokan vesipuistoon 4 eri teosta. Veden nainen, joka näkyy tässä edessä, veden merkki, lähtevä vesi ja kiilateokset. Yhteensä Eero Hiirosen teoksia on siis 7. Tämä kokonaisuus on erittäin merkittävä ja tuo puistoista esiin sen viimeisenkin kauniin yksityiskohdan. Näiden teosten keskelle avataan siis Eero Hiirosen aukio, ja olkoon tämä nöyrin kiitoksemme taiteilijalle itselleen yhteistyöstä ja tunnustus merkittävästä Kotkan kaupungin puistojen taiteellisesta lisästä. Pieni hetki, muutaman sanan vielä sanon. Ja toivon, että kaikki kotkalaiset voivat yhtyä tähän näkemykseen. Ja lähetämme Raikuvin aplodein lämpimät terveiset ähtäriin Eero Hiiroselle. Terveyttä, iloa ja luomisen intoa. Näillä sanoilla parhain kiitokseni ja todetaan Eero Hiirosen aukio avatuksi. Mikä on minun käsiä? Aikoinaan.